Kalja auki ja sit lähtee. Tervetuloa meidän Minecraft-servulle. Esittele itsesi. Se on... Taati Femma, eikä Hessu X, eikä Kalle. Joo, eli se jävä, joka välillä pyörii näissä videoissa, heittää mun paskimpi läpi. Tosiaan ideana oli, että lähtisin tekemään ihan tänne YouTubeenkin puolelle tästä videoa. Tästä meidän servusta, koska itse tosi vähän tulee pelattua CSGOta. Enemmän tykkää just rakentelusta ja muusta. Todennäköisesti nyt kun tää on taas räjähtänyt suosiosta Minecraftiin, niin tulee lisää sisältöä tähän peliin liittyen. Joten esitellään tää meidän servu yhdessä. Suomen numero yksi Minecraft-tubettaja. Voi olla. Kuulette täältä ensin. Katsotaan vuoden päästä, se voi hyvin olla. Oikein ylimieliksi ryhdytään. Jees, eli siinä on meidän panosänky. Tää, nyt me ollaan meidän aloitustalossa. Mulla on lista tosta rakennuksia, mitä me käydään läpi. Niin, katsotaan vähän täältä näkee muuta kaupunkia. Ikkunoista. Jep. Ja käytännössä mitä tää servu on rakentunut on, että täällä on kolme, itse asiassa neljä eri niinku valtiota. Eli neljän alkuperäisen pelaajan, kenellä tää servu on alunperin ollut. Jep. Ne on rakentanut omi juttuja oman bannerin avulla. Ne, ja no, täällä on pyörinyt kans muuten jengen kans ääröilemässä. Ja sit tää ostettu servu, niin ei tarvitse kenenkään koneella pyörittää, niin ei oo väliä, on kaikki henkilöt paikalla. Niin tää on meidän aloitustalo, mä oon ite rakentanut täänä. Se oli silloin kun mä tein tän, niin hienoin talo mitä mä oon ikinä tehnyt. Nyt mitä mämpeetä. Tollanen bunkkeri. Niin, on se vähän yksinkertainen. Nääkin oli niinku redstone uskomattomia juttu ikinä nää ovet. Tässä oli idean eka se, että tässä oli tää tie. Kun tää silloin vielä mennyt. Tai itseasiassa, eikö tää vieläkin mennyt niin aika pitkälle? Että et pystyy osa tavallaan läpi. Ei tää enää mene mihinkään tie. Ei joo. Että tää alunperin meni niinku tosta ihan suoraan. Mistä. Joo. Sen teki tossa molemmin puolin ovet tälleen. Jes. Niin siitä löytyy toi. Sitten tässä tulee tämmönen iso aukio. Tämän piti alunperin olla tuplasti isompi. Samoin tää rakennus siinä päässä. Eli siitä löytyy meidän toi kaupungin talo. Eli alkutalon kaupungin talon mä oon rakentanut ite. Joo. Ite noin vuosi sitten, kun mä aloitin täällä. Joo. Eikö se ollut vuosi sitten? Vähän yli vuosi sitten. Joo. Niin, tämmönen. Täällä on tää oikeussali. Ja sit tää on tosi makea, kun 1.14 tuli tää uusi blokki, niin se pystyy länttää tuohon, se näyttää sieltä puhuja. Ja sit täällä on... Tuomari. On meidän toi laki. Mikä mitä kirjan nimi on? Siinä voi mun mielestä lukeva tuomio numero 3. Voi olla joo. Täällä on Leivi vs Miiko, kreatiivinen väärinkäyttö, kuolema tuottamus. Miiko vs Leivi, sotilainen hyökkäys, avustettu murha, murtautuminen, eläinrääkkäys. Tää oli kun mä löysin koiria vissiin. Törkeä. Mä oletan, että tossa on ollut törkeä pahoinpitely. Laiton oleskelu, pimittäminen. Törkeä pahoinpitely uudestaan, okei? Okay? No niin. Ja sit täällä on mitä on pitänyt maksaa, eli siellä on 10 päivä pakkotyötä ja... Jep. Yhden päivän vankeus. No niin. Siis kuinka päin, että tässä on todistajat ja puolustajat? Eikä mikä se oli? Asianlaiset puolustajat. Eli tuomaristo on niinku tässä molemmin puolella. Mulla ei ole mitään hajua, miten se Suomessa toimii oikeesti. Että tää on perustettu johonkin niinku Amerikan TV-sarjoihin. Jep. Sit toisella puolella on syyttäjä... Eikö se vittu? Toisella puolella on syytetty. Toisella puolella on syyllinen. Näin. Jep. Ei. Ei. Ei mä tiedä. Korjataan vielä. Uhri ja syytetty. Näin. Joo. Mutta eikö todistajat istu kansassa tässä näin? En mä tiedä. Saisi kuinka penkkiriviä jollekin? Todistajan penkki olisi sit niinku tässä tuomarin vieressä. Joo joo. Mutta kun tässä tuli liian kapea, niin tähän ei mahu kaikki ihan. Niin. Käy nyt tuolla alakerrassa kattoo se kartta. Joo. Eikö täällä ole joku tuossa kanssa kyltti? NSA-portassa on nimi. Joo. Täältä näkyy. Sitten se on noin kartat. Selitätkö mitä tää toimii? Tässä on tää niinku kaupunki. Tää on vähän myöhässä todellisuudesta tää kartta. Mutta tähän olisi tehty tää pääalue. Ja sit täällä on tää oikealla oleva kartta jatkuu sit ylöspäin tonne noin. Minun mielestä mennään ihan vikaksessa esittelyvideossa. Niin eli tää oikea puolelta karttaa, mistä näkyy toi linna. Niin on käytännössä tän vasemmanpuoleisen kartan päällä. Yeah. Tää on todella pitkulainen. Pystysuunnat pitkulainen tää meidän maailma. Yeah. Miettii noita ilmansuuntia.
Ei ole mitään isoja rakennuksia niinku vasemmalta tai idässä ja lännessä. Ja... Joo, niin se on vihreä toi. Aivan. Just, mistä on tää kartta. Niin, se näyttää sen. En mä siis tiennyt. Joo. No hyvä, ei mun tarvitse editoida siihen mitään. Mä olis hirveä sää tässä on kuitenkin. Tuolta päätään sitten kaivoksi, sinne meidän ei tarvitse mennä. Seuraavaksi sekataan kirkko, minkä sä oot tehnyt. Tää oli alun perin, mä kävin Barcelonassa. Onko Sagrada Familia Barcelonassa? On, joo. Okei, no niin. Eli mä kävin siellä sitten tavallaan nää... Kun tässä kävi taas se Minecraftin kirous, että tavallaan tästä rakennusta oli pienempi, mitä se alun perin piti olla. Mutta tuossa on niinku noin kaksi tollaista isoa tornia. Se pitää olla sellainen, että se goottilainen kirkko. Mutta sitten tosiaan tää skaala on nyt näin pieni, niin noista tuli tollaset... Taas tornit vaan tohon noin. Ei tuli ihan goottista eli tähän näin. Tää on vähän sekava ulkoa justiinsa. Ja sit tää ei sovi yhtään tähän servoon, että mietitään, että suunnitellaan tää uudestaan ulkoa. Et siihen tulis niinku semmonen kuori. Mut sisältä on mun mielestä tosi makea. Kun tää on just rakennettu sillä sisältäpäin niinku tossa noin... Väärät ikkunat. Jos täällä on yö täällä servolla, niin näyttää hienolta. Ja kaikkee. Et tää on niinku sisältäpäin ihan makea, mutta tää on ulkoa tota. Aika tönkkönen. Selitän nyt vielä kerran kans, mitä nää punaista, mitä nää englannin liput on täällä. Joo, ei siis tää on vaan niinku ristiretkeläiset mun mielestä käytetty tätä. Mä muistin, mikä tää lippu on oma nimi, niin se on tavallaan tarkoitus oleva sellainen kirkon risti. Ei englannin lippu. Joo. Ja ei oo vissiin suoraan kristiusko, tää kirkko. Ei, tää vaan. Vai onko? Tää on vähän sillä yleisesti. Niin, et se on vaan niinku kirkko, eli... Niin, uskontorakennus ei oo. Emme syrji ketään uskontoa. Sitten seuraavaksi niin on vuorossa. Eli täällä on muutama tyhjä rakennus. Täällä servolla kun mä tein tätä listaa läpi, niin laskin, että about yli 100 rakennusta. Et se kuulostaa aluksi aika vähältä, mutta sitten kun alkaa miettiä, niin se on ihan hirveä määrä. Ja ne on sen takia tyhjiä, kun tosiaan se siirtyi tonne noin. Leevi siirtyi sen basen sitten niinku tonne saarelle. Niin, että Leevi käytännössä otti se kaikki arvokkaat tavarat näistä taloista pois, ja nyt se on myöhemmin saanut bännit tänne servoon. En mä tiedä, kyllä mä annoin vapautin sen joskus vielä, mutta... Okei, okay. Se ei ole tullut pelaa vielä. Pankki on seuraava, ja sitten tässä on toi sun lippus. Joo. Kans. Se on ihan makea. RBH, Royal Bank of Essonen. Täällä on tosiaan vielä, täältäkin pankista löytyy holvit, mutta se on vielä niinku... Pien mysteeri, mitä sinne pääsee. Ei se, siellä ne holvit ei tavallaan mitenkään hienoja, että siellä on vaan shulkerboxeja alhaalla mitkä. Ja sitten vaan kaivokseen. Kaivoa. Seuraavaksi olisi vuorossa niin Hessulan metroasema. Mä rakensin just sillai, yksi linja menee tavallaan niinku lännestä itään. Ja yksi on sellainen U-linja, mikä kiertää Kultran asemalta tänne keskustan asemalle. Ihan tuolta servun toisesta päästä pitkin. Ja sit niinku jos on jotain isoja matkoja, mitä pitää tehdä vaikka servu toiselta puolelle toiselle, niin sit sitä on hyvä käyttää. Mut se on, nyt tää servu on vähän alkanut vagailla tässä viime aikana, niin se on vähän tönkkäs mennä tuolla metrolle enää. Eteenpäin. Niin, se päivitys on huomioon painottanusta. Joo, se tökkii nykyään. Et sit jos me upgradataan, niin sit tää metro on ehkä niinku varma. Niin, sit tässä vielä tässä oli ennen tässä päällä. Just se, mikä seuraa tätä Birch-lattia on tavallaan isolta, mitä voi alas. Birch-lattia tätä outlinea, niin tässä oli ennen palvelukeskus, mikä on sitten myöhemmin purettu. Ja tää oli tavallaan se alakerta. Ja täällä tietysti tuolta pääsee sinne NSAlle tätä tunnelia pitkin. Vasen tunneli. Niin oliks tää vasen? Sitten täältä täytyy Hessula Kela, pitää olla. Joo. Tänne voi sitten tulla pummiin rahaa. Ei tää kyllä näkään ole rahaa. Ei oo enää. Ja joskus on epätoivoisesti otettu sieltä. Täällä on itseasiassa kanssa. Tosi vanha kartta tästä paikasta. Oho, tosta, tässä ei... Eikö on siellä mun linna? On sitten jo linna, mutta tässä on toi Leevin paikka on jo räjähtänyt. Niitä ei ole ihan niinku niitä ensimmäisiä karttoja. No. Aivan niin, toi se saari. Joo. Sitten oli vielä toi vanha lentokenttä ja... Tossa näkyy toi palvelukeskus ja jotain muita taloja. Tässä näkee mulle todella hyvin ton, kuinka niinku paljon me ollaan... Muodettamaan. Niin, se on toki käynyt toi. Tää on... Toi on kyllä niinku ihan museokohde. Jep. Tässä on vielä tää asema. Niinku tuossa täältä pääsee toiseen sinne linjaan. Tässä on se ensimmäinen linja. Linja A, linja B, linja C. Ja täältä pääsee tuonne toiseen satamaan. Ja sitten seuraava on kaivos kautta varasto. Joo. Eli kaivos kautta varastoon päästään alakautta. Tuo on myös toinen tie, mikä menee tähän
tän alakertaan. Ves, niin, että täällä on vielä Pekan liha, Miko Hiili. Täältä voisi ostaa, jos haluu. Joo. Siinä on toi talo tulee makeasti ton mainolle. Et tässä keskustassa oli paljon enemmän taloja, paljon tiheämpää. Sitten me purettiin niitä tosi paljon. Et me saatiin tänne pikkusen edes puita. Et alunperin näette ei edes mahtunut tänne. Ja sit tää kans tuli siihen tilalle. Niin. Et se on nyt justiinsa niinku tien päällä. Joo. Nyt tää menee vähemmän teitä, kun tää yksi on tää maanalla. Sit siinä oli sun yksi ensimmäisiä rakennuksia tässä. Joo, niin oli. Tää on vielä aika alkuperäis kunnosta. Se on vaihdettu vaan tää uloin reuna laitettu stone brickeiksi. Rakennettu alakerta. Muuten se on aika niinku originaali. Sekin räjähti joskus tässä tota suurien sotien aikana aika perusteellisesti. Suuret TNT sodat. Yes. Sit tota... Joo, käydään vaan täällä näin. Joo. Tää on käytännössä niinku mun hoku sinänsä. Aika paljon aikaa viety tää täällä näin. Käydään kaivoksessa. Mäkin oon pöllitty täältä sitä tavaraa. Joo. Ja toi on tosi makea, mitä sä oot saanut laittua tonne noin uudet barrelit, mitkä tuli tossa 1.14. Tossa sulattama vielä. Mä aika vähän käytös nykyään. Mistä täältä pääsee hyppää tänne ihan alimpaan kerrokseen. Just tuota vettä pitkin. Sitten täällä on muutama uloskäynti, mitkä menee eri paikkoihin. Se on itäinen ja läntinen. Niin ollaan 12 tällä hetkellä. Joo. Sitten tässä on vielä alunperin pieni misteikki. Hakkasin väärässä tota korkeudessa tätä. Täällä on jotain ylempi kerros, missä on enemmän varastoja lisää noita tota... Kun tässäkin niinku aika kauan ihmetteli, kun ei, Timungia ei löytynyt, niin sitten ei mitenkään. En osaa sanoa miksi. Täältä kanssa tänne menee niin pitkälle no kaikki tietää, että sieltä pääsee kans niinku tosi hyvin niinku melkein kaikkialla täällä seurussa. Yeah. Jos haluaa matkata maanella niinku joku goblini. Jep, jep. Laitetaan vaan ovet varastoon kiinni. Seuraavaksi meillä on mun suurlähetystö. Eli kun mulla on käytännössä tää kaupunkiosa, missä me ollaan, mihin tää meidän päätalo ja nää kaupungin talot muut kuuluu, niin on tätä justiinsa Hessuun, eli niin Kalleen, eli Taatifemma aluetta. Niin sen takia mulla on täällä oma suurlähetystö ja täällä on muitakin suurlähetystöjä. Eli tää, mikä näyttää vähän Mäkkärin logolta, niin se on justiinsa M niinku Miiko. Jep. Joo, siinä on meidän hienot bannerit. Voitte laittaa MP-tät kummalla hienompi. Jostain toi vasenpuoli selvästi. Totta kai. Mulla on aika edkyt värit ainakin. Todella edkyt. Siinä on mun valtion nimi. Mä eikin muista sitä, että onneksi se lukee siinä ylhäällä. Joo. Mä kehoin, että se on erityin toi jumalainen kuningaskunta. EJKK. Joo. Sehän mä kirjoittanut sen niihin metropysäkkeihin niin monta kertaa. Ja sit täällä... Tää on niinku... Toka tai kolmas rakennus, mitä mä oon tehnyt tälle servulle. Näin paljon mä oon saanut tämän valmiiksi. Jep. Nyt oikein just näkee näistä materiaaleista, ettei oo tota... Joo, et cobblestone aukki. Jep. Hyvä kombo. Täälläkin on mun epätoivonen yritys pöydästä. Minkä takia tää näyttää tältä, oli silloin ideana, että tässä pystyy, kun sä painat... Ai niin, siellä on se ruma pöytä, joo. Kun sä painat shiftiin ja meet tähän, niin sit sä oot niinku sopivaa korkeilla. Se on se idea. Onneksi se on tää piilos, kukaan ei näe sitä. Samoin tää katto on, että nyt me ollaan sen tää maan tasolla. Nyt tää hirveet kattoa ei vielä näe. Joo, no tässä on aika kamalia kattoa kyllä tässä lähi, mutta toi Enchatonikin katto on yks niinku tota... Joo. Insinööritaidon näyte. Tuollainen pilari. Sen jälkeen mennään vaan tänne näin. Joo. Tää on niinku, tää on itse sellainen... Toimiikohan nyt nää junat? Joo, kato, nyt nää junat kulkee, sä näet mun... Tässä on sitä aitoa insinööritaitoa. Junat kulkee, hoppereissa kamaa. Vie sitä alaspäin. Toisin hoppereihin, jotka sulattaa sitä uunissa. Sä käytännössä koko ajan uunissa pyörii lisää kamaa. Koko ajan. Sun ei itse tarviikin... Sun täytyy käydä vaan käytännössä ottaa ne. Miltä on? Pääsit tästä sinne? Joo, sieltä alhaat pääsee. Tuolla näkee vielä. Näistä portaista näkee, missä ne kulkee. Tääkin oli... Eikö sä et sitäkin tehnyt tosi aikaisin tänne? Joo, tää oli aika aikaisin. Kun se oli sitä varten, kun... että tätä Stonebrickia sai tehtyä, eli tää oli just sitä varten. Ja tää on nytkin itseasiassa käytössä just sun linnaa varten. Niin, että saadaan siihen. Tää on rakentunut Stonebrick. Tää on kyllä makea. Sitten toi ovi johtaa sinne betonitehtaaseen. Mikä sekin on ihan funktionaalinen. Oh, niin, että tää pääsee sisältä kans sinne. Joo. Okay, joo. Sitten toi ulkopuolen tie kiertää kans sinne
sinne kansille ylös. Täällä on tällaisia toimistoja, toimistofilleriä muuta vaan. Niin. Ja pelillistä käyttöä. Mä vois kyllä joku... Tää pitäisi tehdä hienommaksi. Tää oli se ensimmäinen kanala. Tää näin. Onks meillä toista? Tää siis Hessukorp-kanala. Tota, idea oli se, että mä heitin noit kananmunia tästä tonne alas. Ja sit ne kai vaan lynkkaa alas, kun tarvii. Sit Ykkä teki joskus tähän tän. Niin, ihan kunnon kanafarmi. Tää on vissiin joota. Se on ihan täynnä. Ja jos menee neljä lähelle, niin tulee inventori täyteen noit kananmunia. Ei saamari, niin tuli. No niin. Ja sit nää chestit on ihan täynnä, kun tässä on aika monta kertaa käynyt sama jekku. Jees, ja toi oli vissiin nytten pahoittelu, jos on ihan väärässä. Seinäjoen ihan oikea, niinku oikean maailman toi maamerkki. Tää joo, on tää, joo, joku sellainen. Se oli joku, ellei sit joku alavuuden tai joku vastaan. Niin, joku tommonen, joo. Tiedä. Et se on kyllä makeasti tehty konkreettista koko torni. Jää, tääkki oli tosi alussa tätä. Ihan vanhoissa kuvissa näkyy jo. Mä en tiedä, mitä Ykkä saisi rakennettu noin korkeaksi. Eli peliduosta, jos sanoo yhtään kellekään mitään, niin vanha kun on peliduo. 1-7, eli Yke. Ja. Tää järve mä tein parisen viikkoa sitten. Joo. Se oli yleinen. Tää on tosi uusi. Terraformaus tohon linna etupiha. Sen näkee sit paremmin, kun kävelää sen. Käydään vaan vielä tuolla. Tuo on vähän työmaa, niin käydään nopeasti tuolla ylhäällä. Mä en ihan varoita. Oho, täällä on sänky näkee. Okei. Okay. Tää on joku pesi. Täälläkin on nukkunut. Okei, chest on ihan tyhjä kuitenkin. Nyt mä en tiedä, onks noi kaikki chunkit ladannu. Mulla on kyllä on Optifine, että pitäis olla koko kartta. Joo, no täältä se näkee tosi makeesti. Oi vitsi, et muuta näkyy hyvin. Hei, onks Red Bull haastehyppy? Jos vanhat tilat muistaa tehmistä randomia. No sitä ei kyllä kukaan muista, silloin mulla ei ollut tilaajia. Täältä nimittäin sä pystyt hyppää tuohon lampeen, minkä sä teit täältä ylhäältä. Mä kokeilen. Syteen tai saveen. Mäkin. Pääsen nopeasti alas. Mä ainakin onnistuin tässä. No, ei mä kuolen kyllä, jos mä sen teen. Siellä oli, tossa oli alun perin oli Yken nyt toi lippu. Jep. Se on se oli... myöhemmin muutettu, pahoittelut siitä. Se on sotilaallinen hyökkäys tapahtuja. No. Ei voi sanoa muuta. Mennään me hissillä alas. Tässä on tääkin. Joo. Tää on kyllä niinku redstone taidon näyte. En tiedä, onks tää pölitty jostain tutoriaalista vaan mitä on. Se on hieno. Joo. Tää on uudestaan. Tää on vähän tässä vähän pomppii, kun tää on. Miks sä pomppit? En mä hommi. Mä tässä on booli. Sitten tuossa vasemmalla puolella on slime blokkeja. Jos ottais karpetin päälle, niin se pomppii. Okay. Tää menee tänne alas. Tuolla sitten pääsee tuonne maintenance roomiin. Joo, huoltotila. Tää on vähän köykäinen tää. Tätä vois kyllä vaihtaa korottaa yhä tähän hirveen kävellä. Sitten tulee tähän näin. Sitten sen jälkeen meillä on listalla sun tekemä klubi. Ja tuohon, sieltä löytyy jo valmiiksi toi tunneli, mutta toi ei johda mihinkään. Samoin sieltä löytyy tämän Sugarcane Farmin takaa. Niin tuolla on kans sisäänkäynti. Et mä kelasin, että mä teen jonkun riippuvan rakennuksen tohon vuoreen alle vielä. Joo, siinä on pitänyt tehdä tosi kauan. Tuo on ollut saini siitä, että siellä on rakennusta ja varmaan just vuori. Niin, mä olen klubille. Joo. Tuolla on vaan. Tässä oli meidän vanha toi vankila. Se purettiin kokonaan. Joo, toi huoltokeskus menee vaan just niihin tunneleihin, mitä täällä menee tää mapin alla eri paikkoihin. 7-4. Hei, sun pitää laittaa punainen matto tähän vielä. Joo, totta. Ei, sen takiahan sitä joo, koska tää on niinku tarkoituksella, että sitä ei oo kauhean fan sitä ulkoa. Ei kun on niin, joo, totta. Se on vähän se idea tavallaan, kun tässä on tää, mikä kohta nähdään, just nää betonitilat. Niin se tavallaan idea, jos sä tekin käynyt, jos sä klubeilla, mitkä on niinku erittäin UG, niin sit tietää tota. Tää on vanhat varas, rakennus, nyt kovimpia mestejä. Puke. Joo, siinä on puke. Täällä on yhtä kalliit hinnat kuin jonnekin. Muka hyvällä klubille. Jep. Ja tää on tosiaan alakerta ja yläkerta. Muutama pöytä. Muutamalle asiakkaalle. Ja täällä on, ketkä täällä käy. Mut molemmille tottakai omat baarimikot. Tää on itse... palvelu pelaa. Tää efekti ei nyt toimi, kun mä tää yläkerrasta mikään nopeasti alkaa. Eli
Eli tässä on just se idea, että toi näyttää siltä. Vittu, ton on sapanut kuin zombi. Miten se on mahdollista? En mä tiedä. No ei oo mitään. Eli idea tässä on justiinsa, että tossa olisi niinku peilinä, peilikuvana. Joo. Se vähän niinku heijastaisi tää lasi, eikö vaan? Joo. Se oli just se, että mä tein testiks, kun mä oon rakentamassa sitä isoa palatsia tänne. Tai tavallaan testin siihen, että mä saisin mahdollisesti tehtyä siihen sellaisen ison peilaavan lattian. Niin mä tein tähän ton, niinku nää shakkikuviet molemmille puolelle, katsoin, mitä siitä tapahtuu. Ei sit vaikka pikkälaisi vaan, että mä rakennan sitä klubia tähän ympärille, että se on joku hieno latti. Sitten tietenkin, eihän klubi oo ilman höpöheinää. Mitä ilman höpöheinää? Siellä on, joo siellä on se. Tänne laitetta tota. Tää on pankkiholvi. Siellä on tää acid, acid jump boost on mun mielestä paras kumppuri. Joo, et tota. Sieltä löytyy tavara. Niin. Joka lähtee. Kaikkea löytyy, kaikkea löytyy. Ihan legit, ihan legitisti otettu, et ei oo joka blokki. Ei oo kyllä ihan survivalissa, se voi tarvaa myös. Joo, ei. Tässä on, tässä on muutamia sellaisia juttuja tavallaan, että jos niillä ei ole tavallaan mitään virkaa niillä niin jollain esineillä tai vastaavilla, niin ne on saatu tuottaa kreativella. Just jotain luurangon päitä tai vastaavia. Niin, jotain sellaisia pikkujuttuja. Sitten sen jälkeen meillä on vuorossa niin toi betoniforge, eli täällä. Joo, sinne pääsee jätä alkautta. Tuossa on tää tie tonne tota, sinne toiselle forgelle, eli menee tosta. Siinä on betonia ja... Nyt, onks tää niinku kuivausalue, mikä tää oli? Se on alunperin se oli tarkoitus, että tossa on niinku tavallaan kokainia tossa pöydällä, mutta... se nyt muuttui betoniksi, kun tästä tuli tää beton. Hei, ja... täällä on... No niin, täällä on täällä tää jengiä mestoa. Miten tänne voi spawnata joku kerta on meillä? Niin joo, siis tää on kyllä outo, että täällä on nyt tätä glowstonea niinku löytyy kyllä niinku. Vaikka muita jakaa. Jep. Ja tää on tosiaan ihan... Kans tällainen funktionaalinen rakennus, että sä menet tonne ylös, nappaat kaikki leverit auki. Tää muuttuu konkreteksi. Sä käytät laittaa leverit kiinni, sä voit hakata kaiken tästä maasta. Jos pitää rakentaa jotain vaikeet konkreetille. Testas vielä. Joo joo, painotaan siitä, niin sitä vettä alkaa tulla sieltä. Nyt... Ei kun niin, kun tää katot täynnä tää. Toi nyt valuu, tietsä tonne... Tavallaan tohon tyhjään tilaan automaattisesti. Mutta jos tää olis täynnä, niin sit se kato leviäisi. Niin, eli nyt se... tää on muuttunut konkreetiksi. Joo. Nyt se pystyy hakkaa siitä. Mut jos tää koko alue olis täynnä tota... Concrete powder, niin sit tää toimii ihan kunnolla. Niin. Tätä vaan tarjous käyttää tällä tyhjänä. En kyllä itekään tiedä, että noin tapahtuu. Toki makas. Hotel, okay. Hotel seuraavaksi. Tässä on tää... Sundeski. No. Mennäs tästä sisään. Joo, tästä pääsee kans sisään. Täällä on nyt sviittei. Jotain vastaavaa. No itseasiassa nää on tota ihan survival timui. Muutama kulta ja... Kulta ja blokki. Joo. Mut siinä jos kukaan epäilee, että nää ei oo legit, samoin nää mun kamat esimerkiksi, niin... Te näitte äsken esimerkiksi paljon pelkästään Kalle on hakannut tota... tuolla, et... Et siin riittää yksi esimerkiksi tääkin on Fortune 3. Eikö se on semmosen toinen pikki on Fortune 3. Niin ne on jokainen timantti tällä servolla hakattu Fortune 3. Joo, joo. Sen mekin nyt on niin paljon. Sitten tässä on eri kerroksi. Tässä on tavallaan tää... Mä en varmaan oot sekin huomattu, mutta tässä on tavallaan tää kerroksen tää mittari. Tää on tämmönen ruskea kerros, koska tää on alhaalla. Ja täällä on ainut huone tavallaan, mikä nyt tää varmaan alakerros on sisustettu. Eli tää mun base. Niin, tää on se nukut vai? Eksikutive siipi. Mun toinen base. Täällä on näitä mun... Täällä on Pauli ja Vili täällä näin. Täällä on jotain kamoja. Tää on kiva rantanäköala. Tää on makea, molemmat on valkoisia. Valkoisia, ne sopii tähän huoneeseen. Tää on tosi vaalea. Väri. Puttu vaan live lauk luove kyltti. tee semmonen puu kyltti sinne. Ja sit tossa niinku toi kultainen tuolla ylhäällä, koska se on niinku eksekutive. Mä no, niin. Mun mielestä toi se on ollut kans kultaa tuolla, missä Aatoksen base on tuolla ylhäällä. No. Timanttia, niinku, ei ihan riittänyt vetää timanttia tänne. Tässä on niinku punainen. Mitä kultaa muuta on noin paljon? Se on mun mielestä... Sitä ei oo kulunut mihinkään muuhun. Sitä niinku niin, joku kulunut... Niin totta, kun et sä voi käyttää sitä mihinkään. Niin, sitä kuluu niinku tota... Niin metro tota raiteisiin. Ja sit niinku mä oon tehnyt niitä blokkeja. Kaikesta muusta. Niin power raileja. Niin, just niitä. No. Sitä on nyt tämmönen vaaleamman sininen.
Saatte kas makeet maissa. Ja nyt on niinku just tää kultainen. Niin, joo. No tää on itseasiassa, toi on tyhjä tää vielä. Onks tää vaikka vittu? Onks tää? Ei tosi, tässä ei vaan oo mitään täällä ylhäällä. Ja Aatos siirsi nyt se kaikki kamat täältä sinne sen linnaan. Niin, mutta tää oli ennen sisustettu täältä näin. Tää on vähän tyhmän tää näköinen kyllä, kun tää on näin lasia. Ja sit täällä on tää ylätasana ihan... Tota. Pitäisköhän ilmoittaa jollekin viranomaisille, että täällä ei ole mitään turvakaiteita. Jep. Mikä tää on? Tää homma. En tiiä. Tässä natuu paljon. Joo. Tää on kyllä, tää on tällanen paljon. Jos tuolta näkyy, mä koin vähän redeemaa itseäni tuolla toisella uimaalta, että siellä olisi niinku tällanen... Lätäkkö. Se on mikä näkyy tuolla tossa. Lätäkkö. Palatsilla. Se olisi vähän niinku eri mallinen. Ja niin, että se olisi sellainen, mikä näyttää oikealta uimaalta. Joo. Jees, jees. Käydään tsekkaamassa. Täältä löytyy meidän marketti. Joo. Hessula ostoskeskus. Täällä on nää kaikki levutettu ihan täyteen. Levutettu? Olis nyt semmonen? Joo. Siis näin, kun nää on se tota... Tossa lukee mun mielestä Librarian Master. Niin on novice aluksi. Sitten pitää ostaa kamaa niiltä. Nukkuu yö. Sitten näkee riistokkaa, sä voit ostaa lisää. Kun mielestä ei sulla tarvi nukkua. Sitten sä vaan niinku ostit käytännössä kaikki kamat, mitä ne tarjoaa. Jee. Ne kehittyy. Sitten oli vielä tää alakertakin. Joo. Ja näitä nyt ei totta kai oo otettu sit legitisti. Joo. Koska... Nää on kreativalla. Joo. Se on vaan... Se on hirveä häästä, kun tää servu nyt toimii, mitä toimii. Niin käytännössä voisi tuoda villagereita jostain kylästä. Mut kun se ongelma on se, että kun tää on niin vanha servu, niin uusia kyliä olisi pavannut niinku sinne 5000 blokin päähän. Niin hoitaisi sieltä. Hei, näillä on MV2-nimiä nää tyypejä täällä. Tää on Luton Shepard, koska se on toi villajävä. Tää on Soap. Tälle mun mielestä. Voi tää ei, on mä oon Ghost. Mä oon nyt myöntää, että mä en oo ihan pelannut MV2. Ja tää on Mason. Mun mielestä Masonkin. Mason on tosta World of Warista. What do the numbers mean, Mason? Ja koska sekin on niinku Mason. Niin. Sä oot hyvä. Toi menee metroasemalle. Jehtää. Etteikö? Tää on minä aalto suunniteltu just toi. Sitten aloittaa pankki. Keskuspankki. Eli tää on nyt toinen pankki sitten. Joo. Niin tässä pitää vähän klutsaa toi. Joo. Tässä oli ennen vanha pankkiiri, mutta se valitettavasti viha hyökkäsi kohteena. Jotkut zombit tai skeletonit kävi tappaa sen. Tässä tosiaan... Tänne jää jumiin sisällä, mutta tässä tosiaan... Laita myös nää... Okei, joo. Tässä on niinku reilistä ne ovet. Holvi on kyllä tyhjä. Minä en kolarakin. Joo, niin täällä ei mitään. Mä joskus alunperin laitoin tänne just kans niitä goldblokkeja sillä lailla niinku talteen. Ja sit se oli just sillä lailla niinku, että mä taisin, että no niin, nyt mä tarviin niitä johonkin reilejä. Ja sit kävin nyysiin ne tuolta. Ja... se on aika monta kertaa sä käynyt sillä lailla. Saat sitä kiitkustaa. Niin. Vähän tossa se. Noniin. Yes. Sitten vuorossa löytyy keskuspankin ja ranta ja aukio. Joo. Eli tässä tää aukio. Tässä on suihkulähteet. Siinä on vielä tää nimi, mitä on löytynyt paljon, Hessukorp. Siinä on niinku ne toimistotilat. Mitä? Joo. Ja. Se on just se talo. Siinä on toi ruokala. Ja sit siellä on vaan niinku eri toimistoja tehty. Et siellä sisällä sinne saa mitään siistiä. Se ruokala on vaan makea toinen. Joo. Et sielläkin oli jotain, mä tein sinne työntekijöitä sisälle. Nekin on kohdannut nyt tota niinku jotkut hyökkäykset tänne. Tässä on vielä tää Ranta Boulevardi. Joo, tää just kartataan. Ja se Leevin tota kartan, mikä näkyy aikaisemmin, niin se on toi nimenomaan. Joo. Se on vielä... Ja se on rakennettu melkein kokonaan alusta. se on kyllä Unescon perintökohde. Siinä on muutamia kohtia, mitkä on sitä alkuperäistä linnaa. Niinku, noin missä kasvat yli Vinejä, niin ne on ollut siinä alkuperäisesti. Ja noin, missä on Mostowni. Sitten mä ajattelin sitä ainakin, että erittäin immersiivisesti, mä laitan vaan uutta Stonebrickia siihen. Niin ne vanhat kohdat niinku highlightaa paljon enemmän. Tossa on vielä hauska näkee toi, siinä aikaisemmin, että siinä on Netherrack vieläkin alla. Joo, aina niin onkin. Mikä siinä on ollut. Joo, joo, siinä on alunperin tosiaan. Se on pitänyt se korjaa tässä monta viikkoa, mutta ettei sanoa. Tää on itellekin yksi niin lempparin blokkeja, mitä on tullut Minecraftiin. Jep. Et pelkästään niinku toi savu, sitä pystyy käyttämään niin monia asioita. Jos se on heibeltä on alla, niin se savu on 2 kertaa isompi. Tai kuin 5 kertaa. Sitten tulee sellainen ihan kunnon sellainen Intian ja savu merkki. Ei saa sanoa enää Intian, mutta... Mikä on? Alkuperäisasukkaat. Sitten tässä on toi... Tää on tehty white concrete powderista just tää näin.
Niin, se on sama tekstuuri. Niin on. Nice. Blendaa tähän sandia hyvin. Tää on niinku toi lentopallokenttä. Joka kerta kun tästä kävelee ohi, niin pitää tehdä näin. Noniin. Mä en ite... No jos nyt kerran hypätä. Hyppäsit korkeammalla, se kestää kuin vuosta. Ep. Lentokenttä olisi sen jälkeen. Joo, tässä tosiaan... galleria tässä näin. Tässä nyt on paljon. Tässä on vaan kultaarmit ja chainmail armorit. No on vielä täyteen restauroidut. Joskus saatu. Noit saa vaan zombidroppeina. Sit nää on vaan... Jos terrakottaa paistaa uunissa, niin tulee tällaisia hienoja kuvioita. Galleria takana toi... mikä on hangar suomeksi?